Hei vaan ja terveisiä täältä Norjasta, Bergenistä. Ajattelin vähän kertoa kuulumisia. Laitan ehkä tonne YouTube-kanavalle, niin sieltä niitä on sitten kiva käydä kattelemassa. Mutta tämmösiä havaintoja nyt on aina kiva tehdä tälleen ulkopuolisena, kun tulee tosiaan tossa tällä viikolla, itse asiassa maanantaina, tänne saavun ja täällä olisi nyt tarkoitus olla sitten vuosi tai kaksi. Joulukuussa olin 2 viikkoa. 2 viikkoa olin syömättä karkkia. Ja ajattelin, että tää on hyvä, taas tonne uusi alku. Tää on niin hyvä sitten jatkaa tätä karkitonta elämää, mikä oli tietenkin loppunut jo Suomessa, mutta koska mä kuulin, että täällä ei niinku ole samalla tavalla karkkivalikoimaa kuin Suomessa, semmosia hyllykaupalla. Kyllä täällä oli. Ja mikä mun heikko kohta oli tää tämmönen lakritsi-toffee kick. Nää tämmöset. Näitä satuin löytämään. Siis Suomessahan näitä on niinku tasan niinku yhtä laatua. Siis Suomessa ei oo mitään muuta kuin se yksi perus kick. Yksi laatu. Suomalaisille riittää se, että on yksi. On se peruslakritsi. Ei tarvi muuta. Juhlamokan makunen kick. Täällä on kaikkia, mitä on ikinä tehtaalla keksitty tehdä. Täällä on sitruunakik, tää keltainen, punainen vadelmakik, sininen merisuolakik ja sitten vielä semmonen ruskea karamelli merisuolakik. Mä oon ostanut niitä kaikkia. Suomessa siellä pysytään siinä yhdessä. Yksi! Sitten kuulin semmosen, että mikä on suomalaisille outo homma, että Norjassa täällä ei harrasteta lounaita. Ei harrasteta lounaita, täällä ei syö lounasta. Itse asiassa, mulla on vasta 2 päivää tuossa oli töitä, niin totta, ei siellä hirveästi lounasta syöty. Mutta ihan ok. Kävin musiikkiliikkeessä, niin 10 saakka illalla auki arkisin. 10 saakka illalla. Kaikki muutkin liikkeet niin aika niin kuin pitkään auki, mutta lauantaisi sitten niin menevät kello 18 kiinni. Ja sunnuntaisi kaikki kiinni. Ruokakauppoja lukuun ottamatta, mitkä on samalla tavalla auki 7-11. Mutta jännä, niin vaan maailma pyörii, vaikka sunnuntaisi 1 päivän ovat kaupat kiinni. Ja sitten, mitä en ole löytänyt täältä vielä, D-vitamiinia. No, yksi oli semmonen, mutta siinä oli semmonen hiukkanen vaikuttava ainetta. En ostanut. Toinen, mitä en ole löytänyt, niin kuorimaveiste. Normaali tämmönen kuorimaveitsi, millä saa porkkanaa ja omenaa kuorittua. En löytänyt edes Ikeasta. En löytänyt semmoista. En tiedä millä he kuorii täällä. Tää selvittää. Siitä on aika pitkä aika, kun on viimeksi tälleen tilapäisesti yksinään asunut. Sen huomasin, että kun ei ole astioita oikein hirveästi, mulla on tuossa pari lautasta ja lasia. Ja mä ajattelin, että ei niitä tarvikaan, että niitähän sitten itekseen tossa niin tiskailee sitä mukaan. Niin ei tarvii astianpesukonetta. Mulla on astianpesukone tossa, mutta en ajatellut käyttää. Mutta aika nopeasti huomasin, että yllättävän paljon menee aikaa ihan tommoseen niinku taloudenhoitoon, tommoseen niinku astioiden tiskaamiseen, vaikka on vaan niinku yksi ihminen ja muutama astia. Sitähän saa olla tekemässä niinku koko ajan. Ehkä kuitenkin pitää sitten yksi koneellinen sen verran noita astioita hommata, että saa laittaa ne sitten tuonne koneeseen sitä mukaan ja kerralla sitten pestä kaikki. Tämmösiä arkielämän lifehackkejä tässä on niinku huomannut. Norjahan on rikas maa. Täällä on se öljynporaus, torneja. No vähän niin kuin Suomessa on kesämökkejä, niin täällä on ihmisillä öljynporauslauttoja. Ei ole saunalauttoja. Ja sitä rahaa on. Miten se näkyy täällä? No en tiedä. Ehkä tää on tämmöistä uutuuden viehetystä, että ensi alkuun näyttää, että kaikki on vähän niin kuin hienompaa täällä. Parempi laatusta. Ihan niin kuin teistä lähtien ja maisemista. Mutta
missä sen huomasi lauantaina kauppakeskuksessa. Ihmiset ostelee ihan älyttömästi tavaraa. Ne kuluttaa. Tuolla on koko kansa liikkeellä lauantaina. Kaikki ostelee tavaroita. Ja ne ei edes tarvi niitä. Mä huomasin tän itse siellä Ikean parkkipaikalla. Niin siis ihmiset kävi ostamassa tavaraa, tulivat pihalle, heittivät roskiin, menivät takaisin ostamaan taas. Mä kävin sieltä roskiksesta hakemassa sitten mun astiat ja muun muassa mikroaaltouunin ja tommoset sain itselle hommattua sieltä sitten. No kävelyä täällä tulee aika paljon harrastettu, ihan kivoja mäkiä on tässä heti kun lähtee mihin tahansa suuntaan, niin mäkiä on. Eilen oli tarkoitus käydä patikoimassa vähän tuolla vuoristossa, mutta menikin sinne Ikeaan, niin siitä tuli nyt mun lauantain vuori, minkä jälkeen ei ollut voimia muualle. Ehkä ensi viikolla sitten. Tämmöstä tältä viikolta, niin mä laittelen teille lisää raporttia sitten, jos kiinnostaa. Hei hei!